Videoesittely. Eteinen keittiö. Kaapin ovet vois kunnostaa. Olohuone. Halli. On tuo eteinen. Kylpyhuone. Ja sitten on vielä makuuhuone täällä. On kaapit. Siinä on kaapit. Tähän aulaan tuohon tarkoitus takaseinään laittaa kaapit. Tai halliin, mikä tää on. Täällä on jotain vanhoja kaappeja. Lattia valkoiseksi. Seinää ehkä pitää vähän maalata. Keittiö on ihan siisti muuten. Noin ovien kunnostus on harkinnassa.